Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja jatketaan jälleen kerran Oxygen Not Includedia. Viimeksi tehtiin, kai tää tehtiin viimeksi tää vetyvarasto tonne. Siitä saa uuden energia lähteä. Kaasupuoli, se on nytten no sanotaan tuntemailla 10 sykliä vielä. Mut sielläkin on homma valmiina. Mites vaatteita? Siellä on taas yksi takki. Niitä tulee pikkuhiljaa lisää. Hitaasti, mutta semivarmasti. Taas. Tota vois vähän tyhjentää, sinne on päässyt maakaasua. Noin. Joo, se puhdistaa sen kivasti. Joo, mites tää nyt? Paine on ok. Tää hiilidioksidi pakkaantuu aika tehokkaasti tänne alas. No, nyt se pyörii sitten näköjään. Ei se mitään. Just. Täytyy purkaa tää automaatiopiuha, toi ei nyt oikein toimi. Mut joo, ei siinä oo kellään lupaa mennäkään. Ei, tuolla. Taas tulivuori. Jos näitä just semmosiksi voi kutsua, nää on vähän tämmösiä mielenkiintoisia. Mut joo, kaivetaan se sieltä esiin. Niin. Nähdään, onko siellä jotain hyödyllistä. Mites täällä muuten 1, päävirtapiuhassa kulkee 0, okei, 2 kilowattiakin. Nää tuottaa 900 wattia silloin kun on tuunattu. Okei. Mites täällä on? Vetyä voisi tuoda tänne. Jos tähän rakentaisi toisen voimalaitoksen. Mites se nyt? Power Control Station. Sen laittaa tohon. Tuossa on toi eristekerros välissä, niin... Joo, mä en oo kyllä ajatellu näin pitkälle tätä. Mä en oo paljon mitään ajatellut tässä nyt, en kyllä näitte suhteen, mutta... Ja mitä täällä on? 0,9. Pitäisikö tää eristää vai antaako sen lämmön vaan levitä tänne maastoon? Joo, tehdään noin. Katsotaas, täällä on... Niin täällä on, kato. Kaasuputkia jo harhailemassa ympäriinsä, niin tää ei oo hyvä. Jäs tää. Niin tolla pumpattiin hiilidioksidia ennen tonne. Hei, toi vaakaputki, se voidaan jättää.
laittaa E ja juu, jätetään noin. Sitten, miten tää toimii? Tuolla tulee vetyä. Sillä ei oikeastaan ole paikkaa mihin mennä. Graniitti tehdään tosta. Katsotaan vielä, että onko tää niinku... Olisiko tää finaali? Pituus, että jos tällä laittaa, niin menee liian pitkäksi. Ei mulla kyllä mitään tulevaisuuden suunnitelmia näille linjoille ole tässä. Pasen ympärillä, mutta... Jos jätetään paljon pelivaraa. Ja se. Kaasuvarasto on nyt sitten ton pitunen. Toi muuten pitää sittenkin purkaa. Koska suunta vaihtuu. Ja se on vietävä tosta. Mikäs siinä on decor plus 20%? Graniitissa on sama. Noin. Sandstonea. No, vedetään Ignatius Rockilla. Noin, sitten ollaankin perillä. Eli... Nyt sitten näitä ohjataan näistä älypattereista. Eli mä oon määrittänyt maakaasun tollasille tasoille. 50-77. Okei. Tänne tulee sitten vetygeneraattorit. Laitetaan kaksi niitä. Joo. Ja nyt... Jos täällä kulkisi tämmönen huoltotaso... Tehdään nyt joo. Toistaiseksi tommonen sinne. Jaa, no noin pääsee, juu. Ei tommosta rakenneta. Noin. Sitten laitetaan ovi. Oven pitää oikeastaan olla tossa. No, noin nyt käyttää vielä tätä rakentamiseen, mutta kohta... Kohta heitetään toi mäkeä tosta. Noin. Upsista keikkaa. Ei ruveta varastoihin vetään. Noin. Jaa, mikäs täällä haisee? Excel. Ja... Polluted dirt. Mitä jos ne vietäisin tonne piiloon? Noin. Noin. Sitten en tiedä miksi täällä on vettä. Joo. Nyt rakennetaan tää ihan tosissaan loppuun ensin. Ai niin, voi vitsi toi pää vesiallas, niin se on vähän tyhjänpuoleinen. Ja täällä on vettä. Tai jokseenkin paineessa.
Sitten erät tohon tommonen, mitäs täällä mahtuu? Kilogramma per. Ei hemmetti, täällä on tää vettä aika paljon. 3, 6, 9, 10 ruuttua, 110 kiloa. Mitä? Niin. Joo. Tää on nyt vähän. Täytyy tehdä tuohon tommonen pieni. No, mitäs siitä tulee? Okei, se oli ihan niinku. Hei, toi yksi on jumissa. Okei. Te haette vettä sieltä. Vitsi, nää on rumia systeemeitä, mitä mä rakennan. Mut joo. Pumpataan se tonne. Tää voi sitten myöhemmin korjata. Yksi asteista. Tuolta saisi lisää vettä. Tehdäänpäs tommonen kootin sinne kans, niin saadaan toi vetypuoli hallintaa. Joo. Camille. Joo, saatiin vähän rakentajia lisää. Vittu, tuo on kauhea eläintarha. Lannotetta lisää. No niin, tästä vetygeneraattorista tulee muuten hyvä. Täytyy vaan määritellä uudestaan noin. Älypatterit tosain. Mikäs toi muuten on? 15.41. Joo. Laitetaan alemmaksi sitä, niin ton hiilen pitäisi olla kuitenkin vaan hätävoimana tuolla. Vesiputki, siihen tarvitaan vähän vauhtia. Tätäkin projektia olisi voinut seurata näköjään tarkemmin. Eli mitäs tuo on määritelty? 33. Me aletaan 40. Maakaasu 50.
Noin. Just. Täällä on nyt semmoinen tilanne, että toi paristo on ladattu ihan täyteen, niin tarvitsisi tasaantua näiden kaikkien paristojen toi tilanne. Ehkä jos tää poistetaan käytöstä. Okei, vesi virtaa uuteen altaaseen. Loistavaa. No niin, mikä siellä on piilossa? Miksi tää on yhä lukossa? Joo, täytyy lähettää sinne joku. Mikä Hexalent? Joo. Jahas. Katos interfeissi, mutta ei kaatunut sentään. Okei, mitäs muita tärkeitä projekteja täällä oli? Tää oli tärkeä, piti kaivautua syvemmälle. Potential load 2500 wattia, toi on huono asia. Uutta teknologiaa. Joo. Just. Kai sinne pitää lisätä happikone. Tuo voi laittaa pois päältä. Hei! Tuli vuori. Mikäs läpi sinne mennään? Matsi Froggy. Ryöstettäkin löytyy. Minor volcano. Tolle ei tehdä mitään. Okei, pitäis kaivautua syvemmälle sitten. Se on nyt vähän ikävää, että menee toi suolavesi tuossa sekaisin, mutta ei voi mitään. Korjaillaan sitten myöhemmin. Jas. 7,4 kilojoulua. Ei, nää on vielä tasaantunut. Täytyisi tasata ne ilmeisesti vähän vielä aktiivisemmin. No, ei se mitään.
Ai niin joo. Paljonkohanta vettä olisi? Se voisi pumpata meinaan säiliöön. 5 tonnia mahtuu tommoseen. Ikävä pikku ongelma. Joo, tolla vaan. Hyvin se menee. Nyt näytti uirattua suolaveressä ja vielä kylmässä sellaisessa. Jos. Chili, holding breath, joo. No. Tarvitsisi varmaan tehdä sairastupa. Työolosuhteet on sen verran hyvät. Oi vitsi. Täällä on ruvettu paskoon öljyä. Minnekään ne slicksterit on sitten mennyt? Noni, nyt toi hajos. Jaa, se oli tehty kuparista. Voi paska. Monta asiaa on tehty väärin tuo. Rakentakaa nyt. Noin, nyt se pumppaa ton paikan ainakin tyhjäksi. Tässä on flow. 10 kiloa sekunnissa, kun tää pumppaa, joo. Eli jonkin aikaa siinä menee. Pitäisikään pysäyttää kaikki voimalaitokset ja antaa kaikkien paristojen mennä tyhjäksi, ihan tyhjäksi. Nyt ei kyllä, ei uutta porukkaa. Totta noin, tänne voisi vedellä uusia piuhoja. Täytyy tehdä lisää kuparia kuparista. Täytyy tehdä uusi sähköverkko, joka kestää huomattavasti enemmän. Noin.
Mites nää nyt menee? No niin, ja taas voi laittaa vähän lisää. Jakaa tää nyt kahteen erilliseen verkkoon ainakin. Ja kolmas keskellä viihdelaitteistolle. Tila ei vaan riittää se muuntamus. Joten rakennetaan uusi muuntamo. Mutta miten? Se laajenee. Hitto. Jos tohon laittaa isomman muuntajan, se vie taas lisää tilaa. Joo. Hetkinen, paristojen puoli. Mites se meni? Vasemmalla. Ok. Ai niin, toki laitteista vaatii ihan hemmetistä sitä lisää metallia. Unohdin jo ihan täysin. Ja toi pitää leikata. Ja rakentaa pirun nopeita uusi. Okei, tähän tulee uusi muuntamo. Ei näin. Pitää laittaa varmaan toisinpäin. Ai niin. Yksi. Ei onnistu muuten noin, joo. Tää on liian matala muuntama. Sinne pitää mahtua vähän piuhaakin. Voi pitää vielä auki. Tässä menee hetki, kun mä suunnittelen. Päävirtapiuhas pitää siirtää. Tehdään nyt ainakin kolme. Ja taas pitää leikata. Pois. Voi vitsi, mä tein sen taas väärin. Tätä piti myös siirtää sivulle yksi askel. Noni. Nyt siitä voi tulla hyvä.
sit vaan automaatiopiuhat vie tänne. Noin. Noin ja... Oho. Noin. En tiedä, miksi täällä on näin huono ilmakin tällä alueella, mutta... Se nyt on. Lisätään älypattereita vielä. Noniin. Sitten täältä muuntamosta pitäisi vetää piuha pihalle. Mä unohdin yhden näistä. Tämä viedään tänne. Sitten jätetään hevivatti tohon. Noin. Toi kerätään pois. Se alkaa rakentua vähän sen mun vision mukaisesti. Ainakin melkein. Mä en ihan kaikkea ottanut huomioon. Hetkinen, toi patteri on tonne. Tosta, tosta, tosta ja tosta. Joo, mutta tää ei oikeastaan ole vielä tärkeä. Mikäs tää on? Okei, mulla on tommonenkin virtapiiri ollut tuo. Tähän voisi tehdä yhden virtapiirin näistä. Tää on vielä tosi sekavaa, mutta kyllä sitä selviytyy. Selkiytyy. Metallia vaan pitäisi tehdä huomattavasti enemmän. Oi voi, täytyy kaivaa vanhoja johtoja seinistä. Tää voidaan purkaa kokonaan pois. Mitäs se rouvan? En tiedä. Olkoot. Mä mietin tätä myöhemmin. Ais. Reject all vaan.
Olikas tasa joku virhe? Ei. Sieltä vaan puuttuu muuten piuha. Välillä seurata muuten, että alkaako tästä lämpötilasta lain oikeesti jo haittaa. Nyt se on 25, mikä on ihan ok. Mut toinen refinery olisi kiva. On saatu vihdoinkin puhtaaksi. Tämäkin voidaan purkaa pois. Noin, kohta kaikilla on muuten takikki, tää edistyy. Mikäs kolonny achievementti? Selvä. Automaatiopivot. Onko se nyt muuten ready? Eli tää voidaan purkaa pois. Noin, sieltä vapautuu arvokkaita metalleja. Kyllä ihan hyvä. Sitten tästä tulee toinen virtapiiri, joka valmistuu seuraavaksi toivottavasti. Pitäisköhän? Se on aivan ylimitoitettu, jos mä en ota siihen mukaan näitä vihrelaitteistoja täältä. Ja miksi toi on yhä päällä? Ei sitä ole tarvittu pitkään aikaa. Toi pätkä voidaan poistaa. Totei. Tosta vaan, juu. Mitäs? Niin. Tää ongelma pitäis ratkaista. Se purkautuu. Nyt kyllä paukkuu tärykalvo kaikilla sitten, mutta saadaan vaan tehtyä.
etyäkin vähän karkaa, mutta niin. Mitäs toi popped eardrums? Stressiä ihan pirusti, joo. Ja puoli sykliä vaan kestää. Oho! Voi... Persus, miksi se ovi pysyy auki? Noni. Ajatus oli, että toi niinku lukitteeseen, jos tää oli liian kuuma. Mille? Parempi rakentaja, hyvä. Miksi täällä muuten on vielä? Ups. Noniin, ehkä jello-alertti ei enää tarvita. Sitten kun tää piuha valmistuu, niin voidaan purkaa kaikki lapukin tosta. Hyvä. Ai niin, consumables muuten. Fried mushroom. Mitä? Mhm. Niin, tota mä en ole muuten ottanut huomioon. Entä jos se on siellä sisällä, kun toi purkaus tapahtuu? Just. Eli siellä olisi pitänyt olla tää... Tää. Se vaatii niin paljon... Niin paljon kaikkea, että toi on ihan turhaa. Joku läsnäoloanturi pitäisi asentaa sinne. Mut joo. Noniin. Vanhaa sähköverkkoa kerätään taas pois välissä. Nyt voi kerätä nääkin. Sitten. Mitäs siellä nyt on? Yks. Toi meni se alas. Joo. Vedetään tosta ja vaikka tostakin. Toi on rakennettu. Noin. No, mikä sitä vaivaa? Tolle vesipumpulle. Hmm.
No hitto. Semmotella meni äkkiä. Mitäs ihmettä? Aha. Maakaasua saadaan taas. Loistavaa. Joo, se on nyt pääenergialähde taas. Toi vety olisi kyllä puhtaampaa. Tuota maakaasua polttaen niin tulee tää hemmetin jätevettä. This conductive wire. Vielä pikkasen. Joo, tähän täytyy tehdä tämmönen juttu. En rupee vetään tonne asti kyllä meinaa. Kallista piuhaa. Toi tehty. Kai se on. Sitten katkaistaan nämä vanhat yhteydet pois täältä. Noin. Sitten tää huone vapautuu nyt uusiokäyttöön. Äkkiseltään ajattelin, että sinne voisi tehdä tän... Dan. Sairaalan. Oho. Mikäs Kamillalla on? No itilaa. Tarkistetaan nämä vaatimukset tolle. Hospital. Toilet mess table. Joo. Mess table. Laitetaan kaksi. Ja sick bay. No laitetaan sellainenkin. Sitten ryöstetään virta tosta. Ja vanha päävirtaverkko, niin vielä sen jäämät pois, niin saadaan hyvä sairaala. Oikeastaan... Graniittia tohon.
Noin. Okei, siellä rakentuu sitten sairaalat ja sähköverkko on, sanotaan, että uusittu lähes kokonaan. Voidaan tästä nyt vielä vähän tehdä. Tää mielellään lähtis kyllä alaspäin. Mut, nee, mä vedän sen tosta. Tarkoituksena olisi viedä tää verkko niin tänne viihdetilaa, joka on muuten liian pieni. Joo, tää on ehkä vähän huonosti suunniteltu pas. Alkaa käymään aika ahtaaksikin. Mut joo, ihmetellään sitä seuraavalla kertaa. Tämä jakso oli tässä. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.